Tässä on mulla nyt auki tämä GHRZ-kansio, ja nyt kun me halutaan luoda tänne uusi variantti, johon me sisällytetään nyt se kustannuskerros, niin me tehdään se sillä lailla, että me kopioidaan siihen pohjaksi tämä variantti numero 9. Eli me halutaan nämä parametrit säilyttää, mitkä tässä 9-variantissa on, ja sitten lisätä vaan se kustannustieto tähän. Eli nyt mä otan vaan ihan kakkosnäppäimellä copy ja kakkosnäppäimellä paste. Ja sitten nimetään tämä uusiksi tämä kansio. Eli tämän nimi on 10 ABF Hub ja niin edelleen. Ja sitten lisätään tänne loppuun vielä alaviiva ja cos, eli se costs. Ja avataan tämä. Ja meillä on täällä nyt taas ihan sama juttu, eli joudutaan nyt sitten uudelleen nimeämään näitä tiedostoja. Tämä on se output-kansio, niin jätetään tuo out tuohon. Sunessunitissa varmaan tuon saattaisi nimetä automaattisesti itsekin. Nämä tiedostonimipäätteet pitää tänne jättää. No ja nyt kun katsotaan, niin kaikki tiedostot alkaa kympillä. Ja sitten täällä lopussa on ESS-kos. Kos täällä lopussa sitten. Ja nyt sitten tehdään semmoinen homma, että mehän voidaan nyt niin kuin jatkossakin muokata näiden tiedostojen sisältöä joko siellä Zonationin graafisessa käyttöliittymässä, tai sitten me voitaisiin muokata niitä myös sitten tässä niin kuin resurssien hallinnan kautta. Niin mäpä teen nyt sillä viisiin, että mä muokkaankin niitä tässä. Siis tähän output-kansioon ei tarvitse koskea, koska Zeta tekee tämän ja tämän sisällön automaattisesti. Ja tämä batch-faili, niin täältä me nyt nähdään, että täällä on erinäisiä tietoja. Ja nyt nämä tiedot viittaa tuonne 09, eli 9-variantin tietoihin. Eli nämä meidän täytyy nyt muuttaa tänne niin ikään lisätään tämä 10. Eli tämä on se settings-faili. Ja sitten meillä on SPP-faili, eli se mistä Zonation hakee ne feature listit tai aineistotasot tähän analyysiin. Ja nyt me kerrotaan, mistä ne outputit löytyy. Tai mihin ne tallentuu. Ja nyt sitten nämä loppuparametrit, niin nämä voi olla ihan kuin ne ovat. Eli nyt 9 on vaihdettu 10 ja perään on lisätty tuo cos-sana. Ja tässä on se etu, että kun tätä muokkausta tehdään täällä resurssien hallinnan kautta, niin sitten kun me avataan tämä projekti tuolla Zonationissa, niin se tarkistaa siinä avatessa, että nämä on oikein määritelty. Ja nyt tämä settings-tiedosto, niin tämä on,
on nyt siinä mielessä tärkeä, että täällä me nyt sitten kerrotaan Sonessonille, että se kustannustieto nyt tähän kyseiseen projektiin tai analyysivarianttiin lisätään. Ja täällähän nyt niin kuin muuten kaikki on ok, eli käytetään ihan samoja näitä alkuparametreja, samaa analyysimaskia, groups-faili. No meillähän on groups-faili täällä, eli taas jälleen kerran, kun täällä on tämä 09, niin se pitää muuttaa 10. Ja nyt sitten, kun tämä on nyt sitä koodaamista, niin nyt pitää olla tarkkana, että ei tee kirjoitusvirheitä, koska niistä tulee sitten herjaa myöhemmin. Mutta nämä yleiset asiat, mitkä on tuolla datakansissa, niin nämä on ihan ok. Tuohon vielä tuo similariteettimatriisi, niin tämä me vaihdetaan. Se oikein. No mutta nyt me halutaan sitten lisätä tähän se kustannustieto. Ja periaatteessa nyt näiden parametrien järjestyksellä ei kai kauheasti olisi väliä, mutta mä tykkään, että nämä menee niin kuin, niin sanotusti oikeassa järjestyksessä. Niin tuo use cost, niin se tulee tuonne ennen tuota use mask -parametria, eli voidaan laittaa se tähän väliin. Tähän vaan kirjoitetaan use cost. On yhtä kuin, ja oletusarvohan on, että sitä ei käytetä, mutta me halutaan nyt se ottaa käyttöön, jolloin me lisätään siihen 1. Ja sitten cost file. Ja mistä se löytyy, niin mä äsken olen tänne jo sellaisen luonut ja mä oon sen tallentanut tänne khrz-data-kansioon ja täällä on tämä indirect costs.diff, minkä mä äsken loin tuolla cookiesin puolella. Siitä on sitten eri video. Ja mä otan tästä kopioimalla ton nimen haltuun. Ja nyt kun se löytyy tuota dataa kansiosta, niin mä laitan tämän kaksoispisteen ja dataa sitten liitän. Eli sieltä löytyy indirect costs. Ja tämä on periaatteessa nyt sitten tässä valmis tämä. Tämä faili sitten vaan tallennetaan. Ja tämän voi sulkea. Se oli tuo dat. Sitten voidaan tarkistaa vielä tämä SPP. Nämä on kaikki siellä datakansion alla, eli näihin meidän ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Condition layer. Sekin on siellä datakansiossa. Connectivity matrix, no tämä on suoraan, se haetaan tästä ja se on tuolla määritelty. Tämä on ihan hyvä käytäntö käydä nämä tsekkaamassa läpi aina kun tällä lailla niin uutta projektia laatii, että miltä nämä tiedostot näyttää. Hyvä. No se 10-variantti olisi nyt siinä alustettuna meille valmiiksi. Ja mitä me nyt tehdään, niin nythän me käynnistetään Sonessonin. Meillä näkyy täällä nämä edelliset, tai minulla näkyy nämä edelliset variantit täällä tästä meidän KHRZ. Mä en olekaan sitä 9 muuten ajanut, täällä viimeisin ajo on tuo 8. Mutta se ei haittaa. Mä lisään tänne nyt uuden, täältä avaan tuon 10-variantin, mikä äsken luotiin. Ja sehän oli taas tämä batch-faili.
Ja nyt Jonesson ei ainakaan sano mitään erityistä täältä. Eli OK:ta näytetään meille. Lähtöaineistotasot löytyy. Sitten settingsit. Ja nyt on ihanaa, että täällä on cost layer aktivoitu ja sitten siellä on Jonesson löytänyt tuon meidän indirect cost diff kustannustason. Ja nyt sitten vaan ajetaan.